tähän kauteen varmaan lähdetään aina tietenkin parantamaan ja kehittämään joukkueet. Ja me nuorennuttiin 2-3 vuotta sitten aika voimakkaasti ja nyt lähdetään sitä sitten. Siitä keräämään jo ensimmäisiä hedelmiä, että meidän pojat on muutaman vuoden pelannut liikaa ja on vielä nuoria, mutta nyt ne alkaa olemaan sillä tasolla, missä liikassa pitää olla, että pärjätään. Ja varmaan tulee ihan mielenkiintoinen kausi. Siellä on 2 ennakkosuosikkia ja loput onkin sitten todella mielenkiintoisia. Eli vahvistuksina meillä on nyt tällä hetkellä treeneissä 2 Everettiä, veljekset on todella kovia pelimiehiä ja on osoittanut jo tähän mennessä sen, että pystyy niinku omalla olemuksellaan jo nostamaan muidenkin intensiteettiä ja tasoa ja toisella kaverilla on niin hirvittävät meritit, että niitä ei jaksa kukaan luetella ja toinen on yhtä lailla rakastaa lajia ja pojat on täällä vaan pelaamassa futista ja sen näkee kaikesta niiden tekemisestä. Et silloin kun ollaan treeneistä tai kentällä ollaan, niin silloin se tehdään täysin ja ollaan innoissaan siitä. No, Jakuarit on vähän samantyyppinen joukkue kuin me, että tosi nuori, tosi semmoinen yrittelijäs jengi ja he on saanut aika hyvin pidetty paketin kasas jopa paremmin kuin me viime vuodesta ja heillä on siinä pieni etu, mutta ollaan taisteltu monta vuotta Jensenin kanssa vastakkain valmentajina ja pelaajat on pelannut monta vuotta vastakkain, että tosi semmoinen tunnerikas ottelu sitä kautta ja varmaan tulee mielenkiintoinen peli, että siellä on, he on ehkä tietyllä tavalla edellä siinä, että he on 2 vuotta nyt samat jenkit ja sama peruspaketti ja sama pelirakentaja. Et siinä heillä on pieni etu, mutta meillä on hyvät vahvistukset ja meillä on sama pelirakentaja ja pelikirjat on pääsääntöisesti samoja asioita tehdä. Et tosi tasaista vääntöä odotan. Et kauden 2 peliksi varmaan tulee virheitä vielä. Et jännää tulee.